Kaldøyvin erämaa on Suomen suurin erämaa-alue. Sitä hallitsee valtava tunturiylänkö, mutta sekaan mahtuu myös järviä, soita ja jokilaaksoja. Lapin taivaalla käytiin toisen maailmansodan aikaan monet ilmataistelut ja näitä pudonneita lentokoneen romuja on Kaldøyvissakin vielä löydettävissä. Lähdetään tutkimaan Kaldøyviä, mennään katsomaan minkälaisena erämaa meille näyttäytyy. Keskikesän vaellus 2021 alkaa tästä. Tervetuloa mukaan reissuun. Morjes ja terveisiä Utsjoelta, Saamenmaan sydämestä. Mä oon ihan täällä Suomen ja Norjan välisellä rajalla Saamen sillan kupeessa. Välissä on Tenojoki, toisella puolella on Suomi, toisella puolella on Norja. Ja aika hienoja maisemia aukeaa tästä tonne jokilaaksoon. Lähdetään kävelemään Kaldøyvin erämaan läpi. Mä en ole käynyt siellä koskaan ja sinällään ei ole siis suurta väliä mihin menee, koska kaikki on uutta mulle, mutta mulla on kuitenkin lista paikkoja, mitä mä haluaisin nähdä matkan varrella. Ja sillä mun listalla on pari vesiputousta, saamelaisten vanha seitakivi, sitten siellä on saksalainen lentokoneen hylky toisen maailmansodan ajalta. Se on aika tunnettu nähtävyyspaikka tuolla Kaldøyvissä, mutta sitten mulla on tiedossa pari muuta sen aikaista lentokoneen putoamispaikkaa. Ja me lähdetään todennäköisimmin sitten etsimään myös semmoista neuvostoliittolaisen pommikoneen hylkyä. Ja saas nähdä löydetäänkö, onko siitä koneesta mitään juuri jäljellä, mutta olisi hauska löytää semmoinen putoamispaikka edes. Sitten mennään katsomaan semmoista Poltsatjärven harjua. Siellä menee 4 kilsaa pitkä soraharju muodostelma järven poikki siellä ja mennään käymään siellä. Ja vaellus päättyy sitten aikanaan Sevettijärven kylälle tai Näätämön kylälle, silläkään ei ole suurta väliä kumpaan sitten päätyy. Lähdetään liikkeelle sillä lailla, että noustaan ensin tuon Utsjoen kylän viereiselle Ailekas-tunturille. Saadaan hyvät näkymät vielä tuonne Tenojokilaaksoon ja saadaan siitä semmonen hyvä lähtösykäys vaellukselle. Ja sinne menee siis ihan tie sinne päälle, siellä on mastoja, sinne menee tie. Siinä tuli suoritettua tommonen pieni Lapin kaste tähän reissun alkuun myöskin. Mä käännyn kyllä tämän päivän jälkeen ilman muuta ilta- ja yövuorolaisiksi, että on niin kuuma. Ja mä oon muutenkin semmonen iltavirkku ja valvoskelija, niin ei ole mitään syytä täällä iltapäivän kuumuudessa rehkiä, kun voi kulkea illan ja yön viileydessä. Ai että mitä maisemaa. Kattokaa nyt tätä. No sieltä pilkistää Norjan lumiset mäkimaisemat. Se on toi Norja semmonen myyttinen viikinkien maa. Vaurauden ja haltijakielen maa. Siellä ihmiset on aina hyvän tuulisia.
Toista se on täällä naapurissa. Täällä on joku tämmönen pieni maahisen tupa. Se olikin tähtitorni. Siellä on pienet luukut katossa ja sinne tuodaan jotkut laitteet varmaan sitten, kun sitä käytetään. Siellä oli tähtikarttoja seinällä ja kauheasti kaikkia tähdet ja avaruuslehtiä ja muuta. Mutta me ruvetaan nyt etsimään reittiä itään päin kohti Vaisjoen ja Vetsijoen liittymäkohtaa. Siellä on niinku kammi ja sitten siinä on niinku vesiputous lähellä. Käydään katsomassa ne. Ja sitten Vetsijoesta, jos päästään yli, mikä on vähän epävarmaa, niin sitten jatketaan Njohkarjärvelle. Siellä on se Seitakivi, vanha saamelaisten Seitakivi. Mä oon tullut tuommoista samanmoista tundramaisemaa tuossa nyt 9 tai 10 kilometriä, mutta nyt alkaa näyttää vähän rehevämmältä tuolla edessä, kun laskeudutaan tonne Vetsijoen laaksoon. Mä oon seurannut tässä siis paikallisten mönkien jälkeen. Siinä oli Vaisjoen ylitys, tosi helppo ylitys. Sen Vaisjoen kammin pitäisi olla tässä jossain ihan lähellä. Mennään kattelemaan. Tää olikin oikein kirjaimellisesti autiokammi. Täällä ei ole nimittäin mitään huoltoa tehty varmaan vuosiin. Toi katon reuna repsottaa tossa sillä lailla, ettei ovi aukee kokonaan ja huussi on niin täynnä, että siihen ei voi kyllä istua tekemättä kunnollista tyhjennystä ensin. Mä kävin kyllä sisällä tuossa kammissa, et ei siinä varmaan sinänsä mitään ongelmaa, kun ahtaa itseensä siitä raosta vaan sitten.
ajattelin tehdä tattaria. Mulla on tattarisuurimoita tässä. Sitten on tämmöistä niinku peruskeittojuures sekoitusta, perunaa, porkkana, mitä lieneekään ja jauhelihaa siihen. Niin eiköhän niistä tule ihan sopiva tankkaus tämän päivän päätteeksi. Vähän iltakahvittelua vielä tässä ja sapuskakin kiehuu iloisesti siinä, niin pääsee syömään. Mä ajattelin, että kyllä mä varmaan nukun tuossa kammissa, että ei se niinku sen seinäkehikon puolesta näytä niin pahalta. Tuossa on vaan semmonen niinku lippa tuossa oven edessä, mikä on painunut alaspäin ja se kinnaa ton ulko-oven kanssa, ettei ovi aukee kokonaan. Ja noi turpeet niinku valahtanut tosta seiniltä, mutta ei se silti muuten nyt siltä näytä, tai niinku, että se olisi jotenkin romahtamassa kasaan, mutta toivottavasti ei ole viimeiset sanat. On tämä vaan aikamoinen maja. En ole näin huonokuntoisessa autiotuvassa koskaan ennen nukkunut. Keskiyön aurinko vähän paistaa seinästä sisään ja muuta tuommoista pientä remontin tarvetta ehkä olisi, mutta ei nyt takerruta semmoisiin pikkuseikkoihin tässä. Mä kömmin tästä makuupussiin ja unta silmään vaan sitten. Huomenna uusi päivä ja aion tässä lepäillä kaikessa rauhassa puolen päivän ylitte tässä jossain näillä tienoilla ja lähden liikkeelle vasta sitten vähän myöhemmin. Se oli Vetsijoen putous. Mä itse asiassa muistin, että se olisi Vaisjoessa se putous, mutta se olikin tuossa Vetsijoessa. Mä iltakävelyllä eilen ihan sattumalta huomasin, että nyt tulee niin kovalla virtauksella vesi tuolta, että siellä täytyy olla joku vähän isompi nyppylä ja kävin katsomassa. Siinähän se on. Komea koski kyllä. En mä saanut nukuttua tuossa kammissa. Mä nousin sitten yöllä laittamaan tiipiin pystyyn ja siirsin kamat tänne. Mä en alkuunsa niin kiinnittänyt huomiota tuossa kammissa, mutta siellä oli aika tunkkainen haju ja vähän semmonen jotenkin homeisen tuntunen haju. Sitten se rupesi vähän häiritteä siinä. Mä ajattelin, että en mä kyllä jää tähän, että menen laittamaan teltaa. Niin nukuinkin ihan hyvin. Eilinen oli itse asiassa aika raskas päivä ja raskaampi kuin mitä haluaisi myöntääkään. Että rinkka ei meinannut asettua selkään millään, että sen Ailekastunturin nousun jälkeen maasto muuttui tosi helpoksi, ei siinä mitään, mutta siinä kävellessä tuntui, että se rinkan paino niin kuin porautuu mun hartioihin ja oli tosi jotenkin vaivalloista puolet matkasta vähintään. Ja sitten mä melkein poltin naamani auringossa, oli ihan semmoinen kihelmöivä naama ja tunsi, että nyt on niin kuin lähellä, että palaa lärviä sillä, että oli tosi rähjääntynyt olo sitten, kun pääsin tänne. Ihan kuin olisi ollut viikon jo reissussa vaikka ensimmäinen päivä vasta. Alright, nyt on levätty ja tankattu hyvin. Söin lounaankin tässä vielä ja
Sitten Caldoivin iltavuoro starttaa päiväänsä. Ensi töikseen pitäisi päästä tuosta Vetsijoesta yli. Olisiko se jostain tästä vaan sitten? Hyvin näkee tossa, että on matalaa ainakin tonne yli puolen välin, varmaan niinku 2/3 joesta. Sen paremmin ei tästä nyt oikein näe, täytyy vaan mennä katsomaan sitten. Ihan kun märkien saippuan palojen päällä yrittäisi kävellä. Nämä on ihan naurettavan liukkaita nämä pohjan kivet. Huhhuh, se oli aika paha. Se oli aika paha. Siinä on liukkaimmat koskikivet, minkä päällä mä oon taiteillut koskaan. Välillä tuntuu, että ei löydy jalalle paikkaa. Ei vaan löydy, mutta jollain ihmeen konstilla mä aina sitten pääsin kumminkin etenemään. Nämä on ehkäpä pahimpia yksinkulkijan vaaran paikkoja tämmöiset, kun tietää, että ei ole kukaan auttamassa, jos nilkka vääntyy tuolla keskellä virtaa tai jotakin muuta, eikä puhelin kuulu eikä mitään. Että kyllä aika hyvä käsitys saa olla niin kuin omasta liikuntakyvystä ja semmoisesta niin kuin taidosta tavallaan ennen kuin tämmöisiin lähtee. Että pikkuhiljaa tietysti voi harjoitella, mutta sekin olisi ollut ihan kauhea tilanne, jos olisi pitänyt kääntyä tossa, että siinä virrassa kun seisoo, niin siinä voi olla tosi vaikea kääntyä ja se liukastumisen vaara kasvaa taas tosi paljon. Mä voin olla tällä kertaa nyt ihan tyytyväinen. Mä tulin just sitä linjaa, mitä mä katoin, että ihan hyvin osasin arvioida ton jo, mutta onhan näitä jonkun verran tullut harjoiteltuakin. Semmosena rentona ja sopivan löysänä noita koskia pitää ylittää sillä, että keho pysyy semmosena niinku liikkuvana ja joustavana, että jos sä meet niinku niskajäykkänä ja kädet jännityksestä täristen, niin siinä voi ensinnäkin väsyä kesken ylityksen ja sitten kun tapahtuu pikku lipsahdus jalan alla, niin sä reagoit semmoisella kauhealla korjausliikkeellä, semmoisella jännittyneellä liikkeellä ja siitä lähtee, että paljon parempi kuin pysyy semmosena vähän niinku elastisena ja semmosena. Sitten kun se jalka lipsahtaa, niin sit sä vaan niinku nojaat sinne päin ja siirrät painoa, etkä niinkään tee mitään semmoista niinku nykäsevää liikettä. Tai sillä lailla mä teen. Veneen kappaleita tuolla. Onko joku ajatellut laskea soutuveneellä Vetsijoen putouksesta? Siinä oli todennäköisemmin tulvavesi tuonut pelkän veneen jostain siihen. Olisihan se karmea onnettomuus, jos joutuisi vahingossa tommoseen paikkaan veneen kanssa, mutta en usko, että siitä on kyse. Nyt lähdetään kohti Njohkarkun Seitakiveä ja Njohkarjärveä. Se on 11 kilometriä linnuntietä, mitä katoin, ja suomutkittelujen kanssa sitten oletettavasti enemmän. Täällä menee sähkölinja tonne Pulmankinjärvelle tämän alueen halki, niin mä voin seurailla tuota linjaa. Miksei käyttäisi semmoistakin maamerkkiä. Se vie mut aika lähelle Njohkarjärveä. No siellä se nyt taitaisi siintää sitten Njohkarjärvi. Siellä näkyy rakennuksia, kun siellä on jotain poromiesten mökkejä. Tuossa on joku pieni joki välissä. Toivottavasti pääsee helposti yli.
Ei ollut läheskään niin pahat saippuakivet kuin edellisessä. Tuossa oli vielä paljon pienempää kiveä se pohjan kivet siellä, niin paljon helpompi kävellä yli. Siinä on varmaan sitten se seitakivi. Se on vaan erikoisen mallinen kivi toisen kiven päällä ja näköjään poronsarvia on tuotu siihen. Liittyykö se poroihin sitten jotenkin se juttu, sitä en tiedä. Palataan tohon, nyt pitää etsiä joku leiripaikka. Huomenta. Avasin vähän telttaa tonne järvelle päin. Mukavan näköistä. Tosi kuuman tuntuinen päivä. Aurinko polttaa selkää tuolta telttakankaan läpittekin. Tänään mennään sitten Buolchat-jävrille. Siellä on semmonen harju järvessä ja se näyttäisi kartan mukaan olevan koivikkoa eikä avotunturia, niin jos löytyy joku kiva leiripaikka, niin voisi mahdollisesti ehkä pitää oikein semmoisen kalastelupäivän siinä sitten ja pitää vaan niin kuin leiriä yhden päivän, mutta katsotaan sitä sitten siellä. Buolchat-jävrin jälkeen sitten etsitään sitä neuvostoliittolaista pommikonetta. Karhun hahmohan se siinä taitaa olla, vai mitä tuumitte? Mä en siis tunne tämän kiven tarinaa ja voi olla, että mä tulkitsen ihan väärin, mutta se sopisi kyllä sikäli, koska kaikille pohjoisille kansoillehan karhu on ollut jollain tapaa pyhä ja sitä on pidetty ihmisen kanta-isänä jollain lailla. Ja eteläisemmästä Suomestakin tiedetään vielä 40-luvulta, että karhun kalloja on viety karhunkallopetäjän oksalle metsään. Ja se on ikivanha metsästyskulttuurin tapa. Metsästetyn karhun kallo piti palauttaa sinne metsään puunoksalle, jotta sen karhun sielu pääsi palaamaan sitten Otavan olkapäille, vai miten se sanottiin, mistä se oli kotoisin. Ja karhun elämän kiertokulku pääsi sitten jatkumaan sitä kautta.
No siinä on tuommoista vähän isompaa jänkää. Mä en tuommoiseen kyllä jalkamiehenä lähtisi, mutta kyllähän ne porotkin tuolla kulkee ja sillä lailla. Mutta tästä suunnasta tuolta mun pitäisi päästä kovaa maata pitkin Bolchat-joelle, joka on jossain tuolla. Ja sit pitäisi päästä joesta yli ja sitä Bolchat-joen toista rantaa seurailemalla pääsen sitten sinne harjulle. Tuolla toisella puolella näkyykin tommosia hiekkakumpareita jonossa, niin ne on varmaan sitä samaa harjumuodostelmaa jo. No tossa on nyt se kohta, mihin mä oon tähdännyt, eli tosta menee kannas tonne harjulle ja sitten se harju jatkuu sinne järvelle tohon suuntaan. Ja mä rupesin nyt vaan epäröimään, että menenkö mä sittenkään tänään tonne saakka, koska selkä alkaa olla vähän väsynyt tosta rinkan kantamisesta jo. Ja toi ei ole niinku leiripaikka mielessä kauhean houkuttelevan näköinen, vaikka hieno maaston muoto muuten onkin, että tuoltakin on puut aika lailla kuollut ja sillä lailla, että tässä olisi vähän edes tuommoista elävää koivua, missä mä nyt oon, että olisi edes pikkusen varjoa ja suojaa auringolta ja sillä lailla, mutta mä en tiedä, täytyy yhdessä vielä miettiä. Onhan se mentävä, kun mä ton harjun takia tänne kävelin eteenpäin vaan sitten. Nyt kyllä väsy vähän painaa. Kyllä mä nyt vielä, olisi joutu 1,5 kilsaa tai jotakin. Toivottavasti löytyy joku järjellinen leiripaikka sieltä. Vähän on kulkenut siis tuota harjun viertä tässä pitkän aikaa, mutta mä en ole sen takia mennyt sinne päälle kulkemaan, kun se katkee useammasta kohdasta tuossa matkan varrella se harju ja siinä on märkää suota ja sitten se jokikin menee yhdestä välistä sieltä, niin ei ollut mitään järkeä lähteä niin kuin riskillä katsomaan, että pääseekö niistä väleistä. On se erikoinen maasto, tosi erämainen ja jylhä, mutta myös karu. Mä oon liian väsynyt nyt arvostamaan tätä täysillä, mun täytyy saada lepoa ja sitten huomenna uusin voimin ihmettelemään näitä näkymiä. On se vaan komiaa olla iltanuotiolla näissä maisemissa ja tämmöisen päivän päätteeksi. Aurinko taitaa just olla matalimmillaan tuolla. Tämmönen pieni oksanuotio riittää vallan mainiosti kesällä ja
Mä olin tosi huolellinen, mä kastelin tätä alustaa tässä. Mä kannoin varmaan joku 10 litraa siihen vettä ihan vaan ollakseni varma, että mä pärjään tän tuleeni kanssa. Mulla on tuolla kattilassa tattaria, jauhelihaa, kasviksia perusasioiden äärellä. Niin yksinkertaista, mutta just hyvää. Huomenta. Se on vaelluksen 4. päivä nyt sitten, mikä käynnistyy. Nukuin ihan hyvin lopulta, mutta mulla oli illalla, tai siis silloin maaten mennessä, mitä kello sit olikaan, niin joku tosi kivulias lihaspinne tai suonenveto tai joku vastaava toisessa lonkassa. Ja se oli niin kipeä, että mä en olisi pystynyt sen kanssa nukkumaan ja mä olin ihan jo epätoivoinen siinä. Sitten mä otin särkylääkkeen ja nousin sen verran, mitä nyt teltassa pystyy ja liikuttelin ja koitin vähän varovasti venytellä sitä lihasta ja jotenkin niin kuin rentouttaa sitä. Ja sillä lailla, niin sitten lopulta, mä en tiedä mikä eniten sit auttoi, mutta sitten se niinku hellitti ja pystyi nukkumaan, mutta se oli niin, mä jotenkin ajattelin jo, että jos mä en pysty nukkumaan lainkaan, niin mä suunnittelin vähän jo, että mä lyhennän mun vaellusta. Se on toi, jos ei pysty nukkumaan, niin siinä menee ajatukset äkkiä kyllä aika ankeiksi, että sillä lailla, ei huolta nyt toistaiseksi, että reissu jatkuu suunnitelmien mukaan ja sain ihan hyvät yöunet tossa. Joo, 4. päivä tosiaan alkaa ja aurinkohan on paistanut siis käytännössä koko ajan ihan pikku pilvisiä hetkiä lukuun ottamatta tässä. Ja täällä toi yötön yö on vähän eri juttu kuin missään muualla, missä mä oon vaeltanut, että täällä Ylängöllä kun ollaan niin kuin ihan suojattomassa maastossa täällä, niin se niin kuin näkyy koko ajan se aurinko. Et ihan pikkusen se voi käydä jossain mäen takana keskiyöllä, mutta käytännössä se niin kuin paistaa koko ajan ja ei ole mitään isoja tuntureita edessä tai näin niin kuin vaikka jossain UKK:ssa, että se kumminkin käytännössä tavallaan niin kuin laskee se aurinko, kun se menee tunturin taakse, mutta täällä ei ole sitä, että tosi semmoinen niin kuin
ankara tietyllä tavalla toi, että aurinko paistaa koko ajan. Ja mulla kun on tommonen iho, että se ei niin kuin kestä suoraa auringonpaistetta kauhean hyvin, niin täytyy pitää takkia päällä, mutta eipä tämmönen ohut puuvilla anorakki mitään siis sillä meinaa, ei se tekään tukalalta päällä tunnu, kun tuulee kuitenkin pikkusen koko ajan ja näin. Niin ei se tässä sinällään mitään haittaa. No siinä on nyt kontrastia. Tuolla on noin lumikylkiset Norjan vuoret, joita ollaan aina välillä nähty, ja sitten tää meidän auringon peittämä suoja järvimaisema. No enpä ole kyllä tommostakaan aikaisemmin päässyt omin silmin todistamaan, kun valtava hauki kävi kiinni johonkin tommoseen arviolta puolimetriseen taimeneen tai johonkin muuhun lohikalaan. Tosi isoja kaloja, kun tästä harjulta näki ihan selvästi vielä tolla, ja katoin tietysti kiikareilla vielä sitten. Hyvin näkyy vieläkin, kun on niin kirkkaat vedet. Se hauki vei sen kalan tonne matalaan veteen tommoseen kaislikkoon ja väsyttää sitä nyt siellä. Varjoa. Siinä olisi ollut tuommoista harjusnuorisoa rantavesissä vaikka kuinka paljon, mutta vähän alaikäisiä. Yksi semmoinen 25-senttinen kävi käsissä. Se olisi ollut kyllä yhdelle ihmiselle hyvä ruokakala, mutta päästiin pois. Iso porotokka tuolla vastarannalla. Näkyy tommosina vaaleina täplinä. Kattokaa nyt tätä. Ihan on mykistävän hienot maisemat. Ei voi kun todeta jälleen kerran, että kannatti tulla. Hienoa on harju ja maisemat harjulta. No niin, sitten taas liikkeelle. Yön selkään lähdetään. Kello on 7:30 illalla ja aurinko porottaa kyllä ihan hyvin vielä tähänkin aikaan. Ja nyt onneksi kuitenkin tuolta takaviistosta eikä edestäpäin. Fiilis on vähän laahaava, semmonen niin kuin alavireinen. Mä mietin, että se johtuu ehkä just tuosta niin kuin suojattomuudesta, että ei ole varjoa missään. Sitten jos löydätkin jonkun pienen varjopläntin, niin et sä siinä voi oikein istua niin kuin rauhassa, koska sitten on nämä kaikki ötökät ja sillä lailla. Ja teltassa ei pysty lepäämään, se lämpee niin paljon, se on niin kuin sauna. Että just pystyy nukkumaan sen verran mitä tarvii ja yhtään sen enempää siellä ei huvita olla. Mutta ei se mitään, tästä jatketaan kumminkin eteenpäin ja eiköhän tää tästä käänny sitten taas paremmaksi. Nyt lähdetään etsimään sotaromua. Tän alueen yli lennettiin pommituslentoja toisen maailmansodan aikana. Saksalaiset pommitti Norjasta käsin Murmanskia ja tälle alueelle putosi sitten sotilaskoneita montakin sodan aikana. Ja osa niistä hylyistä on viety pois. Se yksi on tosi hyvin tunnettu, mikä on edelleen maastossa. Saksalainen kuljetuskone siellä Ylä-Pulmankijärven pohjoispuolella. Sinnekin me mennään sitten. Mutta mulla on tietoa semmosesta vähän
vähemmän tunnetusta koneesta, neuvostoliittolaisesta pommikoneesta, joka putosi yhden vaaran kylkeen täällä. Ja mennään tutkimaan, että onko siitä koneesta mitään jäljellä. Todennäköisesti ei paljoa, mutta kumminkin mulla on tarkka putoamispaikka tiedossa ja mennään tutkimaan asiaa, että onko siellä mitään. Ai että miten hyvää tuuria oli ainakin heti kärkeen. Kyllä mieli piristyi jo siitäkin, että mä pääsin kävelemään tosta Ojansuun edustalta noita kiviä pitkin ylitte. Mä olisin muuten joutunut kiertämään koko järven tuolta kaukaa. Ja tällä puolella alkaa tommonen jänkä oja ja suota siinä. Siinä on heti 1,5 metriä varmaan vettä tossa niin kuin heti noiden kivien jälkeen, mutta tosta Ojansuulta pääsi yli. Yes! Tuolla vähän matkan päässä näyttäisi olevan joku toinen isompi osa. Mennään katsomaan. Onhan se jotenkin väkevä kokemus nähdä tuommoinen lentokoneen hylky niin kuin siinä tapahtuman paikalla, mihin se on pudonnut ja siinä niin kuin ympäristössä. Että sen tiedon mukaan, mikä mulla on, niin toi on neuvostoliittolainen pommikone ja mulle on kerrottu, että se olisi räjähtänyt ilmassa ja sen takia ne rungon kappaleet on hajallaan tuossa maisemassa ja niitä olikin monessa paikkaa tossa. Ja ne oli itse asiassa eri paikassa kuin mikä tieto mulla oli, mutta keskiyön aurinko paljasti kiiltelevät alumiinin palaset tuolta, niin mä heti hoksasin, että ne täytyy olla ne lentokoneen palaset. Ja toi niin kuin tommonen tekniikkahan siitä on viety tietysti aikaa sitten jo, että olisikohan jollain paikallisella autotallissa aggregaattina tommonen moottori tuommoista koneesta, en tiedä. Siitähän tuli tänä vuonna 80 vuotta täyteen Saksan hyökkäyksestä Neuvostoliittoon, että se on yhden ihmisen ikä, ei se nyt niinku ihan kauhean pitkä aika ole, mutta hyvin erilainen aika tietysti maailmassa ja pieni Suomikin siellä juonessa mukana toiveena, että saataisiin menetetyt alueet takas, mutta se ei mennyt sitten sillä lailla se.
huomenta. Vähän tuulista olisi vai? Hyvä tuuli itse asiassa. Hyttysetkin on joutunut vetäytymään mun teltalta. Kiitos tuuli. Mä tein ihan älyttömän reittivalintamokan eilen niin kuin päivän päätteeksi ja päädyin semmoselle suolle rämpimään pitkäksi aikaa. Ja se on rinkan kanssa sitten tosi rasittavaa kyllä pidemmän päälle, että semmoset pikkupätkät menee helposti, mutta sitten pidemmän päälle se on tosi rasittavaa. Mä niin kirosin itteni siellä, että mitä sä oikein niin kuin ajattelit, mutta se on, mä en ajatellut tarpeeksi. Kyllä tässäkin lajissa, vaikka tää on tämmöistä yksinkertaista niin kuin eteenpäin menemistä, mutta kyllä tässäkin niin kuin aivoja tarvitaan siinä reitin valinnassa ja siinä harkinnassa. Mä olin tehnyt niin hyviä valintoja siihen saakka, niin mä ehkä vähän tuudittauduin siihen, mutta se kostautui heti. Mä katsoin vaan niinku yleissuuntaa liiaksi, enkä katsonut tarpeeksi tarkkaan sitä, että mitä siinä välissä on ja tehnyt semmoista niinku tarkempaa suunnitelmaa. Ei se mitään, siitäkin selvittiin. Ja joskus 3:30 aikaan aamulla laitoin teltan vaan sitten tämmöiselle järvelle. Kiitoksia yösijasta. Se on 5. vaelluspäivä. Ohjelmassa olisi vesiputous, niin sanottu Adolfin kammi ja sitten se tunnetuin lentokoneen hylky, saksalaisen Junkers-kuljetuskoneen hylky. Napakka tuuli pelastaa päivän. Muuten olisi kyllä ihan liian kuuma. Nytkin on vähän niinku hilkulla, että tuleeko semmonen läkähdyttävä olo, mutta kyllä tässä nyt pärjäilee, kun toi tuuli jäähdyttää. No niin, siellä on Ylä-Pulmankin järvi. Ja tässä on sitten Pulmankinjoen laaksoa. Joki lähtee tohon suuntaan. Ja tää on käsittääkseni rehevin näistä Kaldoaivin jokilaaksoista. Ja nyt on ainakin eläviä koivuja, jos ei muuta. Tuolla kiiltelee alumiini tuolla suunnassa. Siellä on Junkersin raato.
Erittäin kaunis vesiputous kyllä. Ja se on aika korkea. Siinä on niin kuin monta porrasta, mutta niistä tulee korkeutta kyllä aika lailla. Ja pieni, hauska virta, kivinen uoma. Todella hieno luonnonmuodostelma kyllä. Täällä on oikein kirja, mikä kertoo tästä kammin tekemisestä ja jotain paikallistietoutta muutenkin. Täällä on vieraskirja. Tämähän on siis ihan hyvässä kunnossa. Mä luulin, että tämä on niin semmoinen rämä, mikä romahtaa hetkenä minä hyvänsä, mutta tämähän on tosi hyväkuntoisen oloinen. Ja täällä on hyvä viileä ilma, täällä on hyvä hengittää, täällä on hiljasta, tuuli ei humise korvissa ja aurinko ei paista naamaan muuta kuin tuosta ikkunasta tulee vähän päivänvaloa. Nyt kyllä houkuttaisi jäädä tähän nukkumaan yöksi, että olisi vähän semmoinen niin kuin lepo välillä noilta tuulelta ja auringolta. Raitis silmä loppui siihen, kun kiskoin saappaat jalasta, voi jestas. Kyllä tää on aika houkutteleva yöpaikka nyt. Mä luulen, että mä jään tähän. Mun piti mennä paljon pidemmälle tänään vielä, mutta se on semmoista. Asioita ilmenee. Sitä paitsi tuolla järvessä voi olla mun nimellä varustettu harjus. Joo, aika vähiin jäi kalastelut kyllä. Ihan julmetusti hyttysiä ja paarmoja tuolla rannassa. En jaksanut kauaa olla. Mulla on muutenkin ruokaa ihan hyvin repussa, niin ei ole sitä semmoista, että pitäisi sen takia saada kalaa. Olisihan se nyt kiva saada joku pohjoisen kala, kun täällä on, mutta ei se nyt ole mikään semmoinen niinku elintärkeä juttu. Nyt haluan vaan lepoa ja huilia huomista varten. Hyvää yötä, jatketaan huomenna. Kolme Kevon tutkimuslaitoksen tutkijaa rakensi tämän kammin kesällä 1969. Nämä kammin rakentajat tiesi, että lähistöllä on lentokoneen hylky ja ne kävi siellä, mutta he ei tiennyt, että mitä siellä oli oikeasti tapahtunut. Niinpä he sepitti tarinan, että Adolf-niminen lentäjä kuoli Junkers-onnettomuudessa ja jäi kummittelemaan sinne lentokoneen hylkyyn. Nämä kammin rakentajat haki sitten penkin sieltä lentokoneesta tuoliksi tänne kammiin ja tarinan mukaan Adolf-kummitus siirtyi sitten siinä penkin mukana tänne kammin suojiin ja aina yöaikaan Adolf sitten istuu siinä tuolillaan täällä kammissa. No siinä se nyt makaa ja vähän narisee välillä tunturituulessa täällä. Junkers Ju-52 kuljetuskone, saksalaisten käsittääkseni yleisin
ja luotetuin kuljetuskone toisen maailmansodan aikana. Ja tämä teki siis pakkolaskuun ja täällä ei kuollut kukaan, että toi sai osumia neuvostoliittolaiselta hävittäjältä ja taitava pilotti sitten laski ton koneen tohon ja ne käveli pois paikalta ja poltti ton koneen, kuten niillä oli vissiin sitten ohjeena, että jos kone hylätään, niin se poltetaan. Tämä tapahtui siis lokakuun 19. päivä 1944 ja toinen maailmansotahan oli aika lailla jo taputeltu käytännössä saksalaisten osalta siinä kohtaa, että ei niillä ollut enää muuta roolia sodassa kuin perääntyä takaisin Saksaa kohti ja Neuvostoliitto eteni kauheita vauhtia Berliiniä kohti ja Suomi haluttiin pois sodasta, että saatiin pohjoisen rintaman kaikki venäläisjoukot hyökkäykseen sinne Berliiniin ja sillä lailla, että Stalingradin käännekohta oli ollut jo vuotta aikaisemmin itärintamalla. Joo, on se jollain lailla vaan hullu näky. Vaikuttava toki myös, mutta kyllä toi jotenkin semmoista ihmiskunnan kaistapäisyyttä tuossa niin kuin erämaa-ympäristössä maatessaan jollain lailla edustaa kuitenkin, että ei siitä oikein pääse mihinkään. Mutta tosiaan täällä ei tullut vainajia, että ei tässä ole tullut semmoista niin kuin hautopaikalla vierailun tunnelmaa niin kuin siellä toisella koneen hylyllä. Mut joo, sotajutut sikseen. Noilla paikoilla oli ihan hauska käydä ja nähdä ne romut niin kuin omin silmin, mutta yksi kerta varmasti riittää ja ei siinä nyt mitään sen ihmeellisempää sit kuitenkaan, että aika hulluja juttuja kuitenkin sit jos alkaa niinku tarkemmin miettimään. Mulla on sitä paitsi oma pieni sota käytävänä täällä hellettä ja räkkää vastaan, että on todella kuuma. Mä hikoilin aivan niinku naurettavan paljon. Siinä kammilla kävi päivällä ihmisiä, niin ne sanoi, että 28 astetta oli lämmintä silloin. Sen kyllä huomaa, että tuulikin on paljon vaisumpi kuin eilen, niin tuntuu senkin takia vielä paljon kuumemmalta. Ja mä odotin ilta 8 ennen kuin lähdin liikkeelle. No sitten noi ötökät. Mä hikoilin tässä kuin pieni eläin, niin mä tietenkin vedän puoleeni 4 kilometrin alueelta kaikki lentävät ötökät tässä jatkuvasti. Että todella rasittavaa. Nyt käännytään kumminkin tuonne itään päin. Mennään sinne Pulmanki Sevettijärvi-reitille ja kävelen sitä pitkin sitten pois Sevettijärvelle. Yö ja aamu oli sinällään oikein mukavia, että mä nukuin kammin viileydessä ja hämäryydessä oikein hyvin ja huomas kyllä, että oli korvien väliin vähän kertynyt jotakin rasitusta, kun mä nukuin 12 tuntia. Ai että se tuntui hyvältä. Viileetä, hämärää, muutama ötökkä vaan ja mä laitoin hyttysverkon sillä lailla, ettei ne päässyt suoraan iholle ja näin, niin pärjäsin ihan hyvin niitten kanssa ja ai että se teki hyvää se pitkä uni. Tuuli vähän palas. Vitsit, se auttaa niin paljon. Kiitos tuuli. Löytyi myös tämmönen hieno poronsarvi. Mä oon aina ajatellut, että poronsarvien kerääminen on vähän hassua puuhaa, että porohan on lihakarjaa ja se on vähän niin kuin laittaisi lehmän sarven seinälle, jos poronsarven laittaa. Mutta mullahan on nykyään lehmän juomasarvi seinällä jo muutenkin, niin miksei sitten poronsarvikin. Ja täytyy kyllä sanoa, että tää on ehkä hienoin, mihin mä oon törmännyt tai mitä muistan ainakin, että tää on näin valkoinen vielä, ettei ole mikään vihreä tai keltainen, niin ehkä se vaan odotti niin kuin oikeeta yksilöä löytyväksi. Tai jos laittaisi seinälle, niin tähän keskelle sopisi hienosti joku juttu.
Kohta tullaan tuommoiselle kodalle, mikä on niinku talvireitin varrella. Ja talvireitithän menee tietenkin ihan erilaisista maastoista kuin kesäajan. Ne menee soita ja järven selkiä pitkin. Toivottavasti toi ei ole missään keskellä suota toi kota, että sinne pääsee tällainen sulan maan aikaankin. Kyllä mä nyt uskoisin, että sinne pääsee. Olipahan taivaalla taas aivan hiestämärät vaatteet ja haju alkaa olla sen mukainen, että tässä on hiottu reissun mittaan. Ja se toisaalta väliä täällä. Kyllähän tonne tunturituuleen semmoset pikkukärryt häviää sekunnissa. Kyllä mä pesen itteeni aina välillä, mutta se edellyttää sen, että pitää mennä ilman vaatteita tonne hyttysten syötäväksi. Että ei sekään ihan ongelmatonta ole. Joo, tää on tämmönen simppeli lautakota kamina keskellä ja laveria ympärillä. Tuossa vieressä näytti olevan jonkun vanhemman kämpän palaneet rauniot, että olisikohan tää tehty sitten niinku korvaamaan jotakin vanhempaa kämppää. Se on vaelluksen 7. päivä. Kuuma, tuulinen, puolipilvinen, ukkosta enteilevän tuntunen päivä. Paarmat on aggressiivisia, eli ei mitään uutta sillä saralla. Nyt mennään itään päin. 8 kilometrin päässä on Huikkimajoen autiotupa ja siitä vierestä menee Pulmanki-Sevettijärvi-reitti ja hypätään sen reitin kyytiin. Puolivälissä sinne tuvalle on Silisjoen ylitys.
Sitten vaan kahvia ja ruokaa. Tää on tosi nätti autiotupa kyllä. Hieno pieni lampi tossa vieressä ja tosi valoisa tupa. Autiotuvat on joskus ihan semmosia pimeitä niin kuin koppeja, niin kuin se edellinen, mikä Skieht Sarasin kota. Viime yön yöpaikka, niin se oli tosi pimeä kyllä. Täällä on hyvät ikkunat. Todella valoisa, mukava autiotupa. Kahdeksas vaelluspäivä, poistumismarssipäivä. Mä oon päättänyt kävellä tänään Sevettijärvelle yli 28 kilometriä. Mulle nimittäin valkeni, että Ivalon bussihan kulkee ainoastaan viikolla ja ellei mä oon huomisaamuna sen bussin kyydissä, niin seuraava mahdollisuus on sitten vasta 3 päivän päästä. Ja mä tein päätöksen puristaa tiukan päivän tästä ja päästä huomenna sitten kotimatkalle. Onpahan ollut aikamoinen matka Kaldøyvin erämaan läpi ja nämä olosuhteet on ollut vähän rankemmat kuin mitä mä odotin ja se pääsi pikkusen yllättämään meikäläisen aina välillä, että toi helle ja räkkä nyt oli tietysti tiedossa, mutta nekin oli vähän niin kuin kovemmat sit kuitenkin kuin mihin oli tavallaan varautunut ja sitten se suojattomuus siellä ylängöllä, että kun aurinko paistaa koko ajan ja teltta lämpiää heti aamusta jo niin kuumaksi, että siellä ei mitenkään pysty olemaan, ellei tuuli sitten puhalla siitä läpi. Ja se oli vähän niin kuin hankaluutena tossa ja tietysti patikoinnin osalta myös, että oli vaan niin kuuma. No olosuhteista huolimatta taas on kerätty oikein roppakaupalla hienoja kokemuksia vaelluksen varrelta. Alkaen ihan sieltä Utsjoen kylältä, jossa mä en ollut käynyt koskaan aikaisemmin. Sitten se ailekas tunturi ja ne näkymät siitä kylän vierestä ja oli tosi hienoa aloittaa vaellus just siitä. Ja sitten se Vetsijoki ja lahoava kammi siellä, sekin oli omalla tavallaan sympaattinen juttu ja hauska nähdä ja se koski siinä vieressä. Ja Njohkarkun seitapaikka, Boltsatjävrin harjumaisemat, aivan mahtavia paikkoja molemmat. Ja sotaromuja oli hauska päästä näkemään, ne oli niin kuin väkeviä kokemuksia, mutta niistä jäi vähän semmoinen tyhjä kolkkofiilis kuitenkin, että ajattelee, että mitä ne niin kuin sitten edustaa. Ja pelkästään itärintamalla tuli kuitenkin 30 miljoonaa vainajaa. Käytännössä monta sukupolvea nuoria miehiä laitettiin hautaan, että ne on aika kovia juttuja sitten kuitenkin. Se oli kuitenkin ihan eri Eurooppa kuin missä me nyt ollaan, että turhaistaan lähteä sen kummemmin viisastelemaan jälkeenpäin. No Yläpulmankin järven nähtävyydet on legendaarisia, niistä on kuullut paljon. Se vesiputous, Adolfin kammissa pääsi oikein yöpymäänkin, se oli hieno juttu. Sitten se Junkersin raato totta kai siinä lähellä. Ja mulle ei tullut sinne puuttomalle ylängölle mitään kauheita hinkua tämän reissun ansiosta, mutta niitä jokivarsia lähden kyllä mielelläni kulkemaan ja tutkimaan joskus toisella reissulla. No niin, sieltähän tuli vielä ukkonen ja rankkasateet vielä niskaan tuossa viimeisellä etapilla. Räkkä myös paheni huomattavasti siellä, kun sieltä ylängöltä tullaan alas suunnilleen 10 kilometriä ennen Sevettijärven kylää. Niin ai että se hyttysten määrä siitä eteenpäin. Mut joo, tää on ollut tämmönen reissu. Lämmintä on ollut ja itikoita on riittänyt ja sillä lailla, mutta myös aurinko paistoi yötä päivää viikon ja ei voi valittaa. Tuuli on auttanut kuumuuteen ja sillä lailla. Tää loppu oli vähän tämmönen karunpuoleinen nyt, mutta ei se mitään. Mä menen tästä syömään ja sitten mulla on mökki tossa. Mä menen seinien suojaan yöksi sitten ja aamulla bussin kyytiin kotia kohti. Mulla ei nyt muuta tässä kohtaa. Kiitoksia seurasta ja seuraavassa videossa taas jatketaan. Morjes!